Yksinkäymmäs 2015 Heinolan osakilpailu. Miehet ovat rautaa, pyörät ovat rautaa. Ensimmäinen mutka, kuka sen vie nimiinsä lähtee viemään tätä AB-luokan lähtöä. 5 sekuntia. Se on sillä mieltä lähdetään. Todella komeasti lähtee numero 48 siihen ensimmäiseen mutkaan. Jouni Tiitta! Oi mikä lähtö! Kaveri sanoo, että kiski! Joo. Ei mitään hajua. No vaikka ei nytkään ja nostan joku maanteita, niin se teki ihan se oma. Rankempaa kuin enduro. Miljoona kertaa rankempaa. Jokainen voi ottaa toi graniittilohkari ja lähteä tonne ajelemaan yhtä paljon toimintaa ja joustoa. Hyvältä se näyttää ajoa, että se on... Mutta se on tosi fyysistä, ihan älyttömän fyysistä. Ja se, kun ei ole pyörässä joustoja, niin se tekee siitä vielä niin kuin fyysisempää. Se on semmoista jatkuvaa rynkytystä siellä. Niin. Mutta hienoa, vaan täytyy nostaa entisajan äijille hattua, että on tommosella vetänyt niin kuin miljoonaa. Niin. Ja aika monta äijää sieltä takana tälläkin kerralla jäi. Niin, mutta osa sieltä on varmaan sillä, että ne ajelee ihan fiiliksen mukaan, mutta mä nyt yritin mennä niin kovaa kuin mä pääsin, aina silloin tällä. Varmaan joku 16 välivapaata ja ja mikä vaihde. Mutta tosi hauskaa, haastavaa.